Hei, perjantai taas. Minkä tähden mä kuljen täällä ulkon kauhean kylmäs ja ilman lakkiin ja pienessä lumisatteessa vielä? Mä olen menossa ensimmäistä kertaa elämässäni kuntosalilla. Mä en yhtään tiedä mitä siellä on, mut mulla on täällä kassi ja siellä on kaikki, siellä on hantuki ja hikihantuki, verkkarit ja teepaita ja vesipullo. Katsotaan nyt sitten, että tuleeko musta siellä nyt sitten tällä kertaa semmonen lihaksikas Adenius vai mikä Adonis se nyt on. En mä tykännyt siitä kuntosalista, kun ne tuli sanomaan, että se tarvitsisi niihin laitteisiin pistää jotain vastuksia. No minkä ihmeen takia, kun elämässä on niin paljon vastuksia muutenkin. En mä semmoista ymmärrä, että sitä ehdon tahdo. Ai täällä tuli niin pimmi, mä pistän tosta valon tänne rappuket. Niin, ja sit kun kuntopyörää kun mä poljin, niin sit siinä olisi tarvinnut painella jotain semmosia nappuloja, mut mä koitin painaa ja sehän tuli paljon raskaammaksi polkeen. Jos mä sitä semmot polkisin, niin mähän polkisin itteni ihan pois mun mukavuusalueelta, niin en mä semmoista. Se on paljon kivampi, kun menee siinä vaan eikä sen kummempi ihmettelee.